Joo, kiitoksia. Tulen tosissaan Lahden hevosystävän seurasta ja meillä on siellä meneillään yksi esiselvityshanke, joka tulee tuonne vähän nyt näköjään, kunhan Matti touhua niin esille. Me suomalaiset ollaan kauhean surumielistä kansaa ja kauhean ongelmakeskeisiä. Ja meidän innovaatio perustuu tähän, eli me kasattiin meidän kaikki murheet samalle tontille ja katsottiin, lähteekö ne ratkeamaan itsekseen. Eli hevosenlantahan on ollut tuolla Jokimaalla, missä meillä asuu 200 hevosta, murheena nyt aktiivisesti 15 vuotta, kun niitä ei enää saanut patteriin viedä niin kuin aikaisemmin. Nykyinen ratkaisuhan on se, että niitä kuskataan kuorma-autolla 100 kilometrin päähän poltettavaksi, jolloin ravinteet karkaa taivaalle suurimmalta osalta. Ja ei se hiilijalanjälkikään ihan pieni ole siitä rekkarallista, mikä tällä hetkellä toteutuu. Joten sen suhteen koitetaan etsiä näille meidän omille talliyrittäjille taloudellisesti mielekästä, eettistä ja ekologista ratkaisua hevosenlannan käsittelyyn. Sitten meillä on naapurustossa yli 50 vuotta toiminut Sylviäkoti ja sen kaupunkikyläyksikkö, joka on yksi Suomen suurimpia ja varmasti laadukkain kehitysvammatyötä tekevä yhteisö. Ja heillä oli kanssa joukko niitä murheita. Yksi oli se, että tarvitaan mielekästä päivätoimintaa näille nuorille. Sitten heillä on ruokaosuuskunta, jonka jäsen henkilöisen minäkin olen. Ja meillä on luomupeltojen kanssa ollut ongelmia saada kunnollisia satoja, kun luomupeltoja ei saa lannoittaa miten vaan. Ja samoin on kontaktit näihin lähiluomuviljelijöihin ja nämä samat haasteet löytyy myöskin sieltä. Ja sitten ollaan keskusteltu, meillä on vieressä se reissumiestehdas, tämä Fazerin leipon, mikä näkyy sieltä meidän konttorilta, niin heidän johtajan kanssa kun juttelin, niin siellä on tavattomia murheita kanssa, koska heidän tiettyjen sivuvirtojen käsittely maksaa ihan valtavan paljon, ja kun he vievät ne sinne, siellähän on yksi Euroopan parhaita biokaasulaitoksia Labiolla meidän jäteaseman yhteydessä, mutta kun sen tuomistama on Lahti Akva, niin siellä käsitellään myöskin kaikki yhdyskuntajätteet, mistä seuraa se, että tämä märätysjäännös, mikä sieltä tulee, ei ole mihinkään elintarvikeviljelyyn sopivaa, niin silloin nämä Lahden alueen elintarviketeollisuus ei saa kunnolla tuottajilta, varsinkaan luomuviljaa. Kaikilla muilla tämä oli ongelma, paitsi Viking Maltilla, jolla ei ole yhtään viljelijä edes yhteistyössä meidän omasta maakunnasta, vaan heille tulee sieltä Kouvolan takaa kaikki nämä ohrat noihin maltaiden tekoon, mutta murheessa varmaan heillekin on mieluummin, me käyttäisiin kuitenkin varmaan niin kuin lähempiä toimijoita. Ja näistä lähtökohdista lähdettiin miettimään, että mitä me voitaisiin tehdä, niin ratkaisuksessa nousi tämä biokaasulaitos, mitä oli jokainen tahollaan selvitellyt jo vähän aikaisemminkin, niin lähdettiin tekemään selvitystyötä, että voisiko sinne meidän Raviradan parkkipaikalle tällaisen rakentaa. Ja ajatus on, että sinne tulisi yhdeksi keskeiseksi syötteeksi noin kolmanneksen osuudella tämä onnellisen hevosen lanta. Eli ne hevoset, mitä meillä siellä on, no nehän syö kuitenkin paljon terveellisemmin kuin mitä minä. Niillä on lääkeainekirjanpito, minä otan pillerini milloin muistan. Ja ne hoidetaan hyvin, niillä on vielä tuntuu olevan niin kuin nimetkin niiden hierojilla, mitä niillä on. Eli hoito on varmasti hyvää, niin hevosen lantaa tulee sieltä. Sitten noita Fazerin kanssa me nyt ei nyt vielä esisopimusta ollut tehty, mutta niitä neuvotteluja ollaan valmiiksi käyty, että sieltä rupeisi tulemaan ne sivuvirrat, mitä sieltä tulee, viljankuorijauheet ja muut, mitä olisi tulossa tonnista 3000 tonniin vuodessa. Ja sitten esimerkiksi kauppajätteet, toi Suomen suurin pienpanimo Teerenpelin nämä, mitä mäskiä se nyt onkaan, mitä tulee oluen panemisesta, niin niitä. Ja yksi hauska juone tässä oli myöskin se, että ollaan keskustellut näistä Vesijärven hoitokalastuskaloista, koska toi Fazerhan kiinnostui myöskin viemään näitä heidän luomuleivonnaisiaan Euroopan markkinoille. Ja siellä on luomun lisäksi tavallaan yhtenä nousevana megatrendinä semmoinen kuin superluomu, missä kiinnittää huomiota siihen, että sen leivän tai leivonnaisen valmistuksessa ei olisi yhtään kuormitettu vesistöjä eikä maastoja, mikä on Suomessa käytännössä normaalisti mahdotonta. Ja mahdotonta sen luulisi olevan muuallakin, mutta jos tässä lannoitteen valmistusprosessissa ollaankin käytetty hoitokalastuskalaa, jotka ovat niitä ravintoita järvestä käyneet syömässä pois, voidaan päästä jopa miinusmerkkiseen kuormitukseen, mikä ei pitäisi olla lähtökohtaisesti muuten mahdollista. Mutta tätäkin ollaan tuossa niin kuin selvitetty ja varmaan voidaan päästä jopa tuotantoonkin. Ja sitten, koska tuo hevosenlantahan ei ole läheskään niin hyvää syötettä biokaasuvalmistuksessa kuin
muut lannat ovat, niin se taloudellisen yhtälön rakentaminen oli vähän niin kuin haastavaa, niin sen takia päädyttiin siihen, että koitetaan jalostaa toi kaasu mahdollisimman pitkälle, eli me tullaan tekemään sinne tämä niin kuin tankkausasema. Ja siihen löytyi onneksi itse asiassa vähän vastaavan tyyppisestä tilaisuudesta energiakumppaniksi Nivos, joka nyt on vanhalta nimeltään Mäntsälän Energia, niin osaa varmaan sillä niin kuin yhyttää. Heillä on jo yksi biokaasuasema Mäntsälässä, toinen valmistuu tänä kesänä Hyvinkäälle, Palopuron agroekologista symbioista olette saattanut kuulla, niin sen yhteyteen. Tästä tulisi tavallaan sen ketjun kolmas tankkausasema, josta seuraa se, että kun tämä on hankala lähteä rakentamaan biokaasulaitosta, kun ei pysty itse hyödyntämään mitään, eikä suoranaisesti itse tuottamaankaan sinne mitään, niin tästä seuraa se, että me saadaan automaattisesti kaikki liikennekaasu myytyä tuosta pois, eli siitä ei ole tavallaan sitä samaa riskiä, mikä olisi kun toimisi alueella ainoan, eli tässä pystyy pullopatterissa tekemään ne siirrot sitten omille tankkausasemille muualle, jolloin se mahdollistuu, ja sitten toinen juttu on se, että kun meillä ei ole omia peltoja sille määrätysjäännökselle, mutta meillä olisi käsipareja tavallaan pakkaamaan, pussittamaan sitä, ja se, että myöskin tuotteistamaan sitä lisää. Itse asiassa Sampohan tulee täällä varmaan puhumaan iltapäivällä enemmän kierrätyslannoitteiden niin kuin tuotteistamisesta ja niin kuin laadukkaasta tuotekehityksestä. Meillä ei ole osaamista siihen, mutta meillä oli niitä käsipareja ja se, että jos se määrätysjäännöksen tonnihinta on muutamassa kympissä, mutta kun sinne laittaa luomuyrttien siemeniä, vie ne muutamaksi kuukaudeksi kasvihuoneisiin ja vie sen jälkeen tavallaan kauppaliikkeisiin myyntiin, että on niin kuin, tarinan kanssa myytävä vaikka pihaparvekeyrttejä tai miksei puutarharuukkuja, kasveja, näitä muita, niin silloin ollaankin jo tavallaan monen euron kilohinnassa, kun nämä ollaan tavallaan viety niin kuin pidemmälle jalostettuna ja saatu tavallaan mielekästä tekemistä ja touhua näille kehitysvammaisten yhteisöille ja heille jopa tavallaan palkka siitä työstä, mitä he tekevät, jolloin ollaan tehty vielä vähän yhteistä hyvää kolmannen sektorin kanssa. Niin se on ollut tavallaan se kuvio, mikä meillä on tässä muotoutunut. Tällä hetkellä me ollaan esiselvitysvaiheessa, mutta se esiselvitysvaihe näyttäisi siltä, että sen toiminnallisen yhtälön tuohon saa rakentumaan ja aidon kiertotalouden, kun löytyy se oikeanlainen verkosto siihen. Me ollaan käyty selvittämässä niitä laitoksia, mitkä laitokset voisi näille meidän syötteille niin kuin sopia, minkä näköinen laitos voisi sopia tuohon meidän tontille. Ja kyllä me itse asiassa oikeastaan seuraavan puheenvuoron pitäjän kanssa aika pitkälle ole. Ei meillä kauppaa ole tehtynä vielä, mutta kyllä he lupakuvia piirtelee meille ympäristölupaa varten. Ja viranomaisneuvottelut on tosissaan käynnissä. Että tästä tuli oikeastaan niin kuin yllättävän nopeastikin etenevä juttu, koska tämä meidän hanke sai hyväksymispäätöksensä 1,5 kuukautta sitten. Vastailen mielelläni kysymyksiin, mutta muuten en ota teidän aikaa enempää. Tämän laitoksen kaasuntuotantopotentiaali on itse asiassa hyvin samankaltainen kuin mikä on tuossa Biohauessa, missä itse asiassa kävin tutustumiskäynnilläkin jossain kohtaa parisen kuukautta sitten. Eli tällä tulisi kulkemaan noin 400 henkilöautoa ympärivuotista tai noin 40 raskaan kaluston autoa tai bussia. Ja Hämeen kuljetuspisteen kanssa ollaan neuvoteltu, kunhan niiden leasingkaudet päättyy nykyisistä keräilyautoista, niin ne voisi hyvinkin olla kiinnostuneita siirtymään, samoin kuin Lahden liikenteen bussien 10 linjan kilpailutus on käynnissä 2019 kesällä ja tuotantoonpano syksyllä. Plus, että meillä siinä naapuritontilla tehdään vielä Scanian busseja biokaasulla kulkeviksi, mutta toki ne kuskataan tähän mennessä kaikki Ruotsiin, mutta jos nyt muutama jäisi tavallaan niin kuin omaan kaupunkiin, niin pysyisi siinäkin tämä kierto lähempänä. Eli tämä Jokimaan tallien hevosenlannan siirto tuonne meille, niin me ollaan sikäli, siis keskitettyä lannankeräystä ei ole, mutta sikäli ollaan hyvässä lähtötilanteessa, koska Jokimaa käsiteltiin yhtenä toimijana 15 vuotta sitten ympäristöluvassa, jolloin me tarvittiin ympäristölupa, mikä sitten on purettu, kun
jokainen yksittäinen yrittäjä käsitellä omana toiminnan, jolloin sitä luvan tarvetta ei enää ollut. Mutta nämä lupavaatimukset olivat silloin aika valtavan korkeat, mistä seurasi se, että piti rakentaa käytännössä kaikkiin talleihin niin kuin hyvä ja toimiva lantalaratkaisu niin kuin sekä lannan kippauksen että tavallaan poiskeräämisen suhteen, niin se on kohtuullisen helppo ottaa näistä lantaloista, jotka on niin kuin betonivalun päällä olevia siirtolavoja, niin pois ja tuoda tonne. Ja kun tuo on kuitenkin niin kuin samalla tontilla, niin sitä ei tarvitse tavallaan, se voi kuljettaa niin kuin pienemmissäkin erissä ja vähän kevyemmin. Ja nykyisellähän siellä on tämä Jokimaan ratamestari, vähän niin kuin tekee yrittäjänä töitä Fortumille, joka hoitaa sen lastauksen, ne Fortumin kuljetuskuormautuihin ja muihin, niin se kuljetusmatka on nyt vaan kilometri aikaisemman 80 sijaan, mutta se, että ihan suora niin kuin oikopolku tuossa ei ole, käytännössä se joutuu lantalasta niin kuin purkamaan pois johonkin ja kuskaamaan sinne kilometrin päähän, että kuivikeratkaisun suhteen me ei olla asetettu niin kuin mitään reunaehtoja talliyrittäjille, mutta se mitä me ollaan jutellut heidän kanssaan, niin heillä olisi halu kaikkein mieluiten käyttää olkipellettiä, kun olkipelletti on tuttu. Sitten on puhunut heille tuosta ruokohelppipelletistä ja se toimii hyvin samankaltaisesti kuin olkipelletti, niin näissä yhteyksissä varmaankin niin kuin hinta voi olla ratkaiseva tekijä tai se tapa, miten ne on pussitettu, pakattu, että miten ne säilyy riittävän kuivana. Mutta se, että se olisi niin kuin talliyrittäjälle mieluisampaa, käytännössä on suurin piirtein saman hintaista kuin mitä toi purukuivike, ja sehän toimistossa meillä paljon paremmin, ja varmaan voisi niin kuin mahdollistaa sen, koska mehän ollaan, kun me tullaan hevosystävän seura, yritys välttämättä ei ole kokonaan meidän, vaan sinne tulee nimenomaan Nikosenergiaa ja muita mukaan, mutta siis se, että tarkoitus on nimenomaan toimia vähän niin kuin alueen hevostalouden edistäjänä, ja sitä me pyritään tekemään siten, että sen pystyisi ottamaan kokonaan ilman porttimaksua, ja se voisi olla mahdollista, ei niin, että hevosenlannan välttämättä oma metaanintuotanto riittäisi edes kattamaan ihan kaikkia niitä kuluja, mitä sen kaasutusprosessin oma energiankulutus on, mutta hevosenlannathan on erinomaisen hyvä lannut ja ne ravinnearvot on valtavan hyvät. Eli mikäli me onnistutaan tavallaan löytämään se markkina sille lannoitteille, sitä, että tähdetään nimenomaan kuluttajamarkkinaan tai niihin pieniin piireihin, mitkä osaa arvostaa sitä niin laadukasta luomulannotetta, eli onko ne sitten palstaviljelijät, parisopimusviljelijää, ruoko-osuuskunta ja nämä muut lähellä olevat toimijat, niin se, että jos me saadaan tavallaan sieltä normaalia kannattavammaksi tämä mädätteen edelleen välittäminen, niin silloin tämä hevosenlannan maksuton läpivientiprosessi tuossa laitoksessa on mahdollista. Kiitoksia.